Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on nyt vähän ollut taukoa, kun on alkanut kesäpainaan päälle ja pihahommaa ja sun muuta tässä tehnyt, niin ei ole kerennyt mantaa sen käynnistelyn jälkeen paljon perehtyä. Vähän niitä karttoja sinne yritin sorvailla sillä lailla, että ne sais niin kun, että mä pystyisin sillä koeajeleen tossa vähän ennen kuin penkkiin vie. Että näkee, että kaikki pyörii, kardaanit ja vetarit ja jarrut pelaa ja sun muuta. Mutta joo, tässä on tosiaan pihahommia tehnyt vähän. Tommoset töyräät tuli tohon vanhojen kuusiaitojen tilalle. Ja niitä on tässä sitten, ja tähän tätä uutta pihatietä, niin pääsee ympäri ajaan tosta, ja talliinkin on mukavampi ajaa. Mutta joo. Joo, ja se on muutenkin vähän tossa vastustellut, mä en mennyt jarruja sinne löytää millään, ja tohon mantaa. Kyllä mä sillä tässä ajelin jo ympyrää, mutta tosiaan ei viitti hirveän pitkälle lähteä, kun ei jarruja ole vehkeessä. Ja mitäs muuta. Joo, ja sitten sieltä lävähti toi sisätilan lämpärin kenno. Mossahti. Tietysti. Niistä on joutunut vähän purkaan tässä ennen kuin just kun sai kasaan, niin sitten purkaa heti. Mutta joo, eli täällä se nyt on. Täällä se nyt on, eli tuolta mossahti tosiaan se kenno. Kenno ja se on tämmönen ihan perus vanha, ja se vuotaa jostain välistä, mihkä ei pääse niin kuin edes kattoo, että saisiko sitä korjattua. Että ja tommonen alkuperäislaatuinen uusi taisi olla liki 300, mitä se maksaa. Uusi, niin mä kattelin siihen sitten joku portteri taisi olla. Portteri jonkun syyläri, tai toi kenno, mikä tonne mahtuu sitten. Että se oli vähän kapeampi, mutta kyllähän se sinne tilkittää jollain. Niin on vartoilla sitä, että saa sen sieltä sitten. Ja nyt mä löysin ne jarrut sinne. Jarrut sinne kyllä, että siinähän kävi semmonen lapsuus, että mä oon niitä tossa pumppaillu jo vaikka kuinka pitkään. Ja edessähän on ihan E30-325 jarrut. Niissä ei ole mitään ongelmaa, mutta takana kun on noi Mondeon satulat. Ja toi ihan tämmösen samanlainen etulevy on tossa. Niin mä siinä rakennusvaiheessa, sovitteluvaiheessa sen kyllä muistin, että tää ilmausroppuhan on täällä niin kuin alamäkeen. Kun tän kuulus olla niin kuin sitten tuo oikealla puolella. Ja päinvastoin. Niin kyllä tuli aika tyhmä olo, kun niitä tuossa aikansa pumppaili ja kokeillut saada niitä jarruja. Ja heti kun ostin ton imevän ilmauslaitteen, niin törkkäsin sen letkun tuohon kiinni, niin tuli mieleen, että voi vittu, että eihän se voi ilmautua, kun se on alamäkeen. Eihän tää täyty täältä millään. No mä otin tää sitten vaan käteen tän satulan ja käänsin sen niin, että ilmausroppu oli yläasentoon. Niin Johan ilmautui heti ja jarrut löytyi. Että siinä sai taputtaa itsensä olalle. Että onneksi on kovin montaa päivää tapellut sen kanssa. Joo, mutta tänne nyt tarkoitus tehdä vähän sisälokareita, että jos sitten tää levikkeen väli ja tuolta niin täynnä kaikkea paskaa. Ja tonne kans läppä, ettei ton diffuusarin päälle mee sontaa. Ja edessä sama juttu, ettei lokarin välit täyty. Mutta joo, katsotaan mitä niistä tulee. We'll be right back.
Elikkä sisälokarit tuli tommosesta. Tää on PE eli polyeteenilevyä muistaakseni. Tää on 2 mm vahvusta. Aika tämmössä sitkeen olosta ja pysyy aika hyvin muodossa. Tätä olisi ollut vielä millistäkin, mutta viime hetkellä sitten vaihdoin tähän 2 mm, kun ajattelin, ettei tarvista niin tiheeseen pistää kiinni sitä, ettei se niinku lerpata. Niin tota, ne tuli nyt sinne. Ne täyttää nyt ton raon tuolta, mikä jäisi tonne levikkeen ja lokarin väliin. Ei se nyt mikään ihan tiivis on, mutta kyllä se nyt isoimmat estää. Ja niittimutterit sitten sinne ja kiinni. Ja eteen sama juttu. Sama juttu. Tänne tuli sitten vähän niin kuin leveämmälti. Leveämmälti se ja tonne kiinni. Se hyvin kyllä sinne asettuu. Ja tonne saa nyt vielä tommosen pienen roiskeläpän tänne alaskin. Alaskin, että se, jos se estäisi vähän, ettei se ammu tonne kaikki. Joo, tehdään toiselle puolelle sitten vielä, tai laitetaan ne kiinni. Ja eteenpäin. No niin, nyt tuli Trodosta lämpärin kenno. Tää oli se Porterin kenno. Aika tämmönen rimpulan oloinen, mutta eiköhän se sinne saada sopii. Ainakin tota, sen piti olla kapeempi. Ainakin mittojen mukaan, mutta tota. No, tosta ainakin täytyy tota, tätä kaulusta hioa pois, että sen saa tonne sujahtaa. Mutta muuten näyttäis lupaavalta. Joo. Vaihtelin LED-lamput tänne. Tuli jotenkin heti valosampi, kun on tää vähän vaaleampi tää valo. Mutta joo, aletaan sitä sorvaan tonne paikalleen, niin saa tota nippuun tota vehjettä. Sinnehän se sujahti, eikä ihan hirveästi olisi tarvinnut koko eroa olla. Lähdöthän siihen nyt tuli eri paikkaan, kun tuossa alkuperäisestä täytyy niihin tehdä putket ja hana ehkä käy samaan paikkaan, missä se olikin. Täytyy katsoa. Ja mä varmaan teen tohon vielä. Tää on vähän vaikea ilmata, kun toi syyläri on noin alhaalla. Niin tota, mä ajattelin, että mä teen tänne ylimpään putkeen vielä niin kuin T-haaran, mihinkä tulee sitten tästä läpi pieni putki ja siihen korkki, että sen saa sieltä kaataa täyteen ton. Niin pitäisi loppua ne ilmausongelmat. Mutta tota, se meni sinne onneksi ihan hyvin ja alkuperäiselle
paikalleen. Ei mitään, laitetaan sinne paikalleen ja jatketaan valmisteluja. Kenno sujahti sinne ja takaisin taas paikalleen ja käyttelin sitä lämpimäksi siinä. Ja nyt se on taas pyörillään ja sitä voisi vähän koittaa katsoa pyörän kulmia. Ja jarrut siellä nyt pelaa. Ja niin voisi sitten lähteä sillä vähän koeajolla. Niin, tommosen mä tein tonne. Näkeeköhän tästä. Tuolta tulee nyt niin kuin T-haaran kautta letku tosta läpi. Ja se on nyt korkein kohta. Tän saa nyt tästä sitten tratilla täyteen. Ja siihen sitten tommonen AN-korkki päälle, niin se on sillä selvä. Älä hävis ne ilmausongelmat, ei tarvi tunkkailla edestakaisin tai ajella mihinkään mäkiin, että saa se ilmattua. Joo, katsotaan koeajoa sitten seuraavaksi ja katsotaan mitä tapahtuu. Eniten mua jännittää toi perä vähän niin kuin, että tuntuu jotenkin niin jämerältä pyörittää niin kuin renkaasta. Ei, mutta että kuinka se toimii se lukkoperä. Kyllä se ihan ehjä oli, kun sitä silloin purki ja tarkisti. Mutta. Ja uudet öljyt on pesässä, mutta se näkee sitten. Joo. Ei siinä muuta kuin katsotaan sitä koeajoa sitten. Sittenhän se olisi hetki käydä koeajolla. Mä oon nyt siitä tarkistellut vähän kaikki ja kattonut semmoset, että ei nyt ainakaan mitään lapsellista tapahdu kesken kaiken siinä lenkillä. Mutta kyllä siinä varmasti joku sitten hajoo tai muuta ihmeellistä tapahtuu, mutta sen näkee sitten. Sehän meinasi unohtua ihan tyystin toi akun kiinnitys. No nyt se on kiinni. Ja takaiskarin yläpäitten pultit. Tosta ne oli aivan löysällä. Ne olisi ainakin hakannut ikävästi. Mutta juu. Laitetaan se käymään ja lähdetään tuohon pihatielle vähän ajeleen ja katsotaan mitä se tekee. Jees. Joo, tein tallilaajennuksenkin tuossa kesän aikana. Täällä nyt on vielä vähän kaiken näköistä roipetta, mutta on se nyt mukavampi. Eli eristin ja levytin seinät. Tänne nyt saa mersun sitten talveksi tuohon ja ehkä mahtuu jotain tekeenkin. Vähän on vielä ovenpielet valskaa, kun ei ole tehty valmiiksi, mutta ne kerkii. Joo. Lähdetään koeajolle.
Koeajo olisi tehty. Ja mitä siitä nyt sanoisi tässä hiekkatiellä? Nyt paljon uskaltanut runnoon, mutta kyllä se ainakin niin kuin liikkuu eteenpäin, eikä mikään kolise ja pauku sen enempää. Kardaanit pyörii ja vetarit ja jarrut oli vähän heikot vielä, mutta mä luulen, että ne siitä paranee, kun noi levyt tosta vähän putsaantuu. Näyttää olevan sen verta jo ruosteessa. Takalevyt, ne on ihan ok näköiset. Mutta muuten pelas kyllä kaikki, eikä alkanut keittää eikä mitään ihmeempiä. Semmoista viimeistelyä siinä nyt vielä on. Mutta on se ihan nyt niin kuin hyvällä mallilla. Tässä on vähän koko kesä ollut kaiken näköistä muuta puuhaa, niin meni tää koe jo nyt vähän tällai syksyllä. Mutta joo, kyllä se ihan asialliselta vaikuttaa. Jarruvalokytkin on hajalla, niin palaa jarruvalo koko ajan tuo ylhäällä. Joo. Ei siinä. Mä lopetan tämän videon tähän ja katsotaan sitten ens videoon niitä säätöjä. Tai jos mä sitä innostun itse ruveta säätelemään, niin saa sitten vähän parempaa ajopätkää siihen. Niin ja pyörän kulmat on ihan mettässä, se luikertelee kun sisilisko toi auto. Mutta eipä siinä kummempia. Se on nyt sitä myöten valmis, että saisi ruveta sitä säätöpaikkaa kattelee. Ja jos teillä on tiedossa Pirkanmaan alueelta joku pätevä äijä, joka noita osaa säätää, eikä mielellään mitään 200 euron tuntivelotusta olisi, niin saa ilmiantaa semmoset tyypit. Niin saisi ton vähän nopeammin ja niihin säätöihin ja sillä lailla ajokuntoon. Sitten sitä voi ruveta koittamaan sitä katsastushommaa. Ja muutenkin ihmetteleen sitä asiaa. Mutta eipä siinä sen kummempia. Muuta kuin tilailkaa kanava ja ilmiantakaa niitä säätäjiä, jos tiedätte. Mä palaan askareisiin ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan.